Lugupeetud sõbrad, kutsume teid täna kaasa elama esimesele ühistööle Eesti Televisiooni ja Soome Televisiooni meelelahutussaadete vahel. Niisiis, teieni jõuab saade Õhtutäht, mis on samaaegselt eetris nii Nõukogude Eestis kui ka Soomes ja kus kaasa lööb kogu meie kerge muusika paremik. Saatejuhtideks on Reet Linna ja Mikko Alatalo. Nüüd aga jätkab minu Tampere kolleeg. Ole hea, Leena. Kiitos, Urmas. Seuraavan 70 minuutin aikana katselemme Eestin Television ja TV-ohjelma 2 yhteistuotantona tekemää ohjelmaa Iltatähti Tallinna Special, jossa esiintyvät Eestin parhaat kevyen musiikin taiteilijat. Ohjelman juontavat Reet Linna ja Mikko Alatalo, ja tämä ohjelma nähdään nyt yhteislähetyksenä samanaikaisesti sekä Eestissä että täällä Suomessa. Hyvät katsojat, Iltatähti, Ohtutähti.